ensimmäisellä tuli 416 asetta ja 416 asetta ja musta luotsi paha joku kargikon. Sitten ne yksi senttäin haluttiin kaikki huomata. Jakso 1! Mitä vittua täällä tapahtuu? Ei saatana. Häh? Mikä tuo ääni oli? Missä ne apinat on? Ei saatana. Missä ne voi olla? Mitä helvettiä? Miten te teillä kylpiä heilutette? Nyt se kylpä pois seinästä! Ei saatana sensei! Hei, nyt loppu toi kylmän heilutus. Ei jaksa tuommoista katella. Te pitäisi treenata nyt vähän enemmän, eikä munaa heilutella. Oh my god, mitä vittua sä teet? Voinko sä vähän... Hei, mä oon nyt tässä, mä tyyn... Ei vittu teidän kanssa, pojat, kyllä. Mä syön pizza. Tää on parempi kuin sun vittu perhe. Hei, nyt loppu toi. Mun perhettä ei vittu haukuta vittu kyrpänaama. Ja Ei vittu teidän kanssa. Nyt mennään treenaa vittun apinat. Mä en jaksa teitä enää. TikTok kanssa ei. Onko? Pizza. Noniin, nyt lähetään. Nyt pojat, meidän pitää vähän... Tukee muna seinään. Noniin, ja sit jatketaan. No. Mitä vittua tää tapahtuu? Ai vittu! Ai saatana, ai! Ai, noniin. Menkää lohikärmeisiin! Ai vittu pää! Oi vittu! Ei mun muna tippu! Mun digi tippu! Oi vittu! Mä kopastan mun munaa! Ai vittu. Mä kyllä yllätään. Joo, yllätään. Ei tarvii apua. Mä kyllä yllätään mun korpaan niin. Ole hyvä! Let's go boys! Mennään! Ensimmäisenä siellä on mätämälli. Mun kirpaus on ekana! Minun kirpaus on eka ennen kuin sun. Eka! Mitä saatanaa? Apua, musta palli! Täällä on mustia palleja! Oi vittu! Mä oon musta paha porti. Mitä vittua? Se on jättimäinen. Onks siellä iso muna? Se on iso jättimunainen. Ei, se olikin pikku näinen. Mä oon musta paha lordi. Palli, karva. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Eikö pitää olla lordi munaton? Joo, piti. Mä en kyllä tajua mitä, mut mä menen kyllä koskettelemaan sitä vähän eri paikoista. Vittu. Mitä vittu? Vittun kääpiö muna! Otakaa toi pollisäkit. Imekää mun kiveksi! Tai laita toi päälle käärmeisiä. Älkää heittäkää minua vihaniksella. Mä vihaan vihaniaksia. Mä heitän kohta teekkärävisin purkilla naamaa. Siinä on koiran paska. Onko ne päällä? Onko ne... vittu.
Joo, en mäkään tiedä mitä ne oli. Oliko ne dildoja? Mä en tiedä, mäkin haluaisin. Voidaan testaa kyllä, jos sä haluat. Kyllä voidaan testaa suhu. Ja mennään nyt jonnekin vittu muualle. Joo, eikä anneta tälle kyllä turpaa, se on semmonen eikä. Okei, mennään. Meidän pitää kyllä antaa se turpaa. No niin, tuppa täynnä, mä kosketellaan sua. No niin, pojat pois, sieltä tulee pikkupallo tulee. Lord moneton tulee. Toi on läskilapsi! No jääkö te roikmaa, te on roikkuuttaa boksereistaan. Vittu kääpiö! Kato, ostettu on rahaa lähtää tänään. Kato. Kääpiö, tajusitko sitä, että ei kannata ryöstää? Koti ostaa. Niin mun muna. Oli päässyt. Hyvää munaa! Ups. Ei mun tildo. Ei kauan tonne. Mikä se on? Mikä dildo? Tietti. Mitä siellä lukee? Onko siellä pornoa? Joo, ei kätti. Kato, toi on mätälinja. Kaan patkalinja. Katso, mä olin se mätälinja. Onko täällä sen sivuhalastokuvia? Kyllä siellä on linkki. Onko? Eikö se on Neverkona Give Up? Ei ole, kun siinä siellä lastokuvat. Ei, kun siinä on... Piirräys! Mitä vittua tapahtuu? Niinku En tiedä, mitä mä sanoin. Mäkään en tiedä. Ei, Nyt vittu pojat! Nyt mitataan meidän munan pituudet sitten, se on niin vaikeeta. Okei pojat, lähdetään. Mä voitan kaiken. No niin pojat, nyt mennään mittaamaan kyrpä. Kyllä vihreä kylpä. Täynnä pitää kaiken. Aina! Jakso 5. Ai saatana! Ai että hyvää ruokaa. Hyvää ruokaa. Pitäis alkaa vähän maistelemaan. Maistetaanpas tässä vähän. Hyi saatana. Hyi saatana. Vittu. No niin, laitetaan vähän testiin tää kone. Mitä helveä. Okei, tuupa tänne. Mä en tuossa mun kyrvä. Tuu tänne vaan. Mitä vittua tapahtuu? Hei. Hei, se ei vähän viritti sitä. Et se räjähtää, kun sä lyöt sitä. Moikka. Ei, lopeta, apua! Oi. Ei, se ei, mä pistin sun uniformut Pride-pyykkiin. Joo, mä pistin sun uniformut sille Pride-pyykkiin. Kato vaikka. Siinä kato Pridea. Kato, moro. Voi saatan. Ettei, jakko päälle mun moro. Kuka vittu veti mun kondomi rikki? Mä en kestä tätä enää. Nää, joku paskasen robotin saatana! Ai. Mitä vittua sä teit meille? Vitun äpärä lapsi saatana, nyt saat turpaa. Lopeta, vitun äyssi! Te ootte kaikki vittu vammaiset, kun ette tajua mitään asioita. Ootte kaikki vittu tyhmiä ninjoja, joka on vittu ylipainoisia läskejä. Niin, lähtekää nyt vittuu täältä. Tästä tulee uusi. Hei, mitä vittua? Hei, me oltiin oikeesti hyviä ninjoja. Mitä vittu se jäppää? Niin, me ollaan hyviä ninjoja.
Mitä sä vittu jäppäät? Saatana sensei bubu. Ole hiljaa, Jay! Vittu gay Jay! Saatana. Videopelejä! Mayday, mayday! Ei taas. No niin, nyt ajattelin ne. Ja mitä muutakaan. Vittu dampum. Mitä helvettiä, pojat? Tästä vittu Daiju, että osaa käyttää konetta. Joo. Ei saatana teidän kanssa. Oi, sori sensei. Ei pitänyt pahustuttaa saa yhtään. Herra Jumala. Heitetään tikkaa, joo. Nyt sä rikoit sen näytön. Joo, ei saatana. Mitä vittua? Onks toi mun äiti? Äijä, sä löysit mun äitin. Miten sä voit löytää? Ei vittu äpärät saata. Nyt lähdetään. Mennään vaikka imeskelemään vähän. Hei, Lloyd, sinä vammainen. Mene sä pelaa vaikka Fortnitea. Sinä, ota tää mun dildo. Mä tarvitsen nytten. Ei. Vittu. Ei saatana. Lloyd, haista vittu. Sä oot ihan pikku äpärä. No niin, nyt menet. Mä kannan pettä mun terskan nopea. Ei saatana. Ei vittu, noin pojat on tyhmiä. Ne jää varmasti trappiin. Jit. Oi jää. Äijä vittu pinkki! Vittu paskapää! Onks se noin paskan näköinen? No mut ei käy musta! No! Onks sillä mitään väliä? Itse pinkki. Mennään. Vittu se on painava! Ei saata se on painava, hyppää vittuun. Morjesta! Mitä helvettiä? Oi vittu. Mikä seksiruola täällä on? Käydäänkö kattoo? No ei vittu joo. Käydään kattomassa. Messä eka. Joo. Mitäs täällä löytyy? Mitä vitun piirroksia nää on? Siinä lukee jotain. Se lukee mulle näitä on paskaa. Mitä siellä lukee? Osaatko sä lukea tää muines paskaa? Joo, Kyllä siinä lukee, että Paitorilla on pieni muna. Ota tuohon! Mikä tuo ei. Kuuliko se on ääne? Kuuliko se toi vitu ääne? Hirveä pamaus kuuluu. Joku taisi hypätä varmaan. Sulla vaan tuli pieru. Mitä? Tunne sä? Pieru! Joku pälli on täällä. Hei! Vittu äijä jäi! Vitu paska! Äijä vittu jäi mulle! Se on niin paska. Ei vitu paska! Ei, tuo tulee mun munassa! What? Ai saatana! Onks kaikki ok? Lähtä helvettiin! Ai saatana! Ai, älä koske mun munaa! Hei! Ai saatana mun pallit! Ai vittu pallit! Mun koristuu pallit! Ota, mä haluan hakea muiden. Hei! Älä vittu tee tota! Ai! Ei vittu mun korvaat! Ei! Haista vittu! Au! Sä sait mun munasta! Haha! Lähdepä helvettiin, pikku kääpiö. Käärme poika. Lähdetään pois.
kauan säkin on. Missä vitussa me ollaan, Kai? No katso se valottaa. Parkour! Parkour. Bomboklat. Mitä vittua? Ei, se on koulun pieru. Onks tää koulin paskaluola? Käydä kattoo. Hei, tuu tänne vitun läski, ei sinne. Hei, onks Cole siellä? Vitun läski. Halo. Eiku sorry. Eilen! Oh my god. Mitä vittua? Ei se puhu mitään! Mitä tapahtuu? Hei Kai, mitä helvettiä? Onko sä niin pälleeksi? Kai, mitä sä teet? Mä tuun auttaa sua! Mun muna tulee täältä ulos! Me tullaan! Haluatko mun munasta, Jay? En halua! Apua! Ei saatana! Kiitos sitä huilusta, pojat! Mitä me tehdään? Noobit. Hei! Hei, sitä luolasta luki sitä Pythonin munasta, että se on pieni. Tajusin se vasta nyt tässä. Ai kato, mitä? Joo. Mitä vittu? Joku muna. Hei, mitä helvettiä? Mitä vittua? Mikä vitu kiantti sieltä tuli, saatana? Mitä helvettiä? Ei, älä koske minuun! Haista vittu. Minä takaiskutan sinua nyt. Ai oi mun perse! Heo, mikä kuka vittu sä oot? Joo, poikki! Haista vittu. Mitä helvet? Oi! Sitten mä teen kamerille. Joku pieru! Haha, häsä vittu. Mä pieräsin. Moi moi. Jälleen nukahti. Destiny's County! Destiny's County. Oi vittu, nyt saa syödä! Pääse syömään, jes! Eikö ole tuossa parata? Ei saatana! Missä meidän ruoka on? Vittu, mä tilasin Mäkkärissä paljon ruokaa, mutta ei vittu vieläkään tullu! Ei ne on tässä pöydässä. Ei se on näettekö? Sen söi parta liittyy. Ai, märkyt. Mitä helvettiä? Mä en kyllä ymmärrä, mutta Kai on vähän sekasin. Yhtä sekasin kuin Sensei Wuun pallit. Voitais vähän aivopestä jotain Kaita, että vähän saataisiin se aivotkin pestyä. Mitä? Joo! Eikö sä tajunnut mun sanaa? Vittu pällit! Ei vittu. Vittu olette kaikki tyhmiä. Kai on vaan paviaanin perse. Sen takia se ei osaa mitään. Kiva muki. Oho, oi. Ei mitä vittua. Mä kuulin jonkun pauhauksen.
Ei saatana. Mitä täällä tapahtuu? Fighter-base. Hälytys! Ylipaino! Oh. Kuka painaa niin paljon? Hoisyön kasvua. Mitä vittu me tehdään, pojat? Mun muna laski. Ei, mä oon pitänyt pihti milloin. Mitä helvetä? Onko se niin paska? Ninja. Tappale. Mennään! Mä tuun perään! Jäi vit... Todella tipun! Mennään pojat!